Innovatsen groupia tappaa siviili. Vitun boss. Okei. Se on, saa pistää sun Joo, mä tiedän. Joo. Mulla lähtee rocket helmetti tohon... Tremoro. Ei. Tremori. Mä Hyvä tremori! Mä laitan tän rocket helmettiin tän rokoon. Joo, mä purkisin se shield. Ei toi muuta, okei, nice, ei. Ei, mä voin kansella. Tuolla. Purkaan to. Avataan tähän. Joo. Mä heitän tähän dotit. Totemi. Slovaan se. Oho, totem täydellisesti. Joo, mä poisun Cleansin! Mä Cleansin sen, nice! Rauhoitetaan se. Please osu! Ei! Kato. Jahtaa se koira! Lähtee vittu vuosisodalla. Nyt on klippi, nice! Tosta blindi. Nice! Se ei peli... Okei, mä käytän elementali. Avataan. Joo, vaan. Mä oon täällä puolella. Se tulee kumminkin tänne päin. Purkaanto. Nice! Ei, Clip kato, that vittu, shit. täällä on... Vittu priisti kerkis revaaju, vittu. Se juoksee.